No niin, morjesta. Tässä meillä on lumiharja kytkettynä Palfingeri 65 nosturi jipiin. Tää on 1,80 m leveä, hydraulivetonen. Veto tapahtuu täältä harjan keskeltä. Tässä ei ole mitään vetolaitteita tuolla päädyissä. Sitten meillä on ympäripyörivä kääntäjä ja jarrullinen riipuke siinä sitten vielä tasaamassa heilahteluja. Tän harjan ohjaus on kytketty tänne pitotoiminnon avulla. Eli täältä laitetaan pyöritys harjaan päälle ja napista pitotoiminto päälle. Se jää pyöriin itekseen ja sen jälkeen voidaan tästä lähteä sitten ajaa nosturia ja putsaa vaikka kattoa lumesta. Ja samalla voidaan sitten kääntää tota harjaa vielä. Tää on hyvä apu lumien pudotukseen ja mihinkä vaan harjaustyöhön. Tämmönen meiltä löytyy ja mielellään kerrotaan lisää ja rohkeasti vaan yhteyttä tai tulla paikan päälle tutustumaan. Kiitoksia.